olen auringon, olen kesällä ulkona, olen minä se. Tykkään kesästä. Kesällä ulkona on kiva, kun aurinko paistaa. Saa keinua, voi rakentaa hiekkakakkuja. Ulkona on lämmintä, kun aurinko paistaa. Aurinko paistaa lämpimästi, todellakin. On siellä hauskaa, siellä on tosi kuuma. Joskus sillä on tosi kuuma. On siellä kesä. Kesällä on lämmin. Kesällä on kiva olla. Kesällä voi mennä uimarannalle. Vesi virkistää. Kesällä on hiekkarannalla kivaa tehdä hiekkakakkuja. Kesällä aurinko paistaa kuumasti ja todella kuumasti. Ja se kesä on ulkona. On kiva kun on kesä.